On tuo aivan huikeelta olla täällä. Aivan mieletöntä. Huomenta vaan täältä sumuisesta Sodankylästä. Nyt se on 10.9. Kello lyö 7 ja auto lähtee kohti Koilliskaaren erämaan vaellusta. Tätä on tullut odotettua se melkein vuoden päivät edellisen reissun jälkeen, josta on se video myöskin täältä YouTubesta löytyy. Tähän reissuun niinku odotin ja toivoin, että saan kaverin mukaan. Nuo paikat, mihinkä on menossa, niin on vähän sen sorttiset ja sen verran kaukana tiestöstä, että ajattelin, että en uskaltaisi yksin niin kuin lähteä tonne, mutta sitten yksin tässä nyt kuitenkin ollaan lähdössä, tai ei yksin, vaan koira Joiku on tietysti kaverina mukana. Ja perinteisesti tämä 10.9. on mulle ollut vuoden tärkein päivä ton kanalinnustuksen aloituksen takia. Mutta nyt oikeastaan sen niin kuin myötä, mitä viime reissulla pääsin niin kuin parina päivänä kokemaan ja olemaan niin kuin lähitilanteessa karhujen kanssa. Sen myötä on niin kuin, tilanne on mennyt siihen vuoden aikana kelannut niitä tilanteita, että missä oli mahdollista vetää nopea laukaus tai kamera. Nyt on niinku tultu siihen, että ensimmäistä kertaa elämässä mä oon lähdössä metälle niin, että mulla on tavoitteena saada elämäni ensimmäinen karhu. Tarkoitus on vetää tuolla Koilliskaaren erämaassa tällä reissulla semmonen reilu 100 kilometriä kävelyä. Semmoisen reitin on suunnitellut ja 6 päivää olisi se tarkoitus vetää, mikäli kroppa kestää. Katsotaan, joutuuko pidentämään sitten, että ottamaan jonkun välipäivän lisää reissussa. Mutta tästä tämä reissu lähtee edelliseen verrattuna. Nyt on myös niin kuin pikkusen kamerakalusto päivitetty. Toivotaan, että saataisiin tälle filmille myös sitten jokunen pudotus kuvattua. Lintuja on tarkoitus toki ampua, että muuten on illalliset ilman lihaa. Semmosta. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tässä on nyt rinkkaan kiinnitelty kaikki pussukat. Katsellaan, minkälainen pakkaus meillä tässä oikein onkaan. Aserinkka. Siinä on pari tuommoista sen omaa sivutaskua. Sitten on toi kiikaritasku. Siellä on erillinen tasku, toi musta, missä on powerbankki tolle GoProlle, jotta siinä riittää virta. Sitten on tommonen vanhan ajan kevyt metästysreppu, jossa on siellä on näitä kuivia kevyitä yöpymistarvikkeita, niin kuin makuualusta ja toi semmonen tarppi. Sitten on 2 näitä tämmöistä sivulaukkuja, jossa toisessa on ruuat ja toisessa on sitten toi drone semmosilla noin, ja sitten vielä toi kivääri tulee siihen, ja mä otin tälle reissulle mukaan tommoset uudet vaellussauvat. Täällä on aika jyrkkiä niinku kuruja ja korkeusvaihteluita, niin niissä voisi olla tommosella sitten käyttöä. Seuraavaksi otetaan koira autosta ja lähdetään. Saapa joku, että onko mulla suorassa tää panta. Tässä siis tää kamera, mitä sä oot mieltä? Mä voisin nyt vetää sitä tän repun selkään. Odotahan siinä, odota.
Hyvä joiku. Hyvä poika. Hieno poika. Siinä on meidän irti. Siinä on meidän tän päivän. Ei, irti. Siinä on meidän tän päivän illallinen. Joo, aika hyvä poika. Noin, hyvä poika. Ei ollenkaan huono alku ollut tälle. Joiku haukku hyvän koptelun, tästä saadaan ensimmäisen illallinen. Semmonen, jes. Hyvä joiku. Hyvä poika. Hieno poika. Hyvä poika. Noin. Kato kuule. Hienosti. No niin, onko poika mettä? No niin, irti. Hieno poika. Minkä me jätettiin kamppeet? Tuollahan. Thank you.
Jatketaan matkaa. On täällä vaan ihan mieletön tää ruska. Komiaa kyllä. Kulukke. Vaan aika raskasta. Aika raskasta. Piti äsken leikellä ne kaksi lintua lihoiksi. Tuntuu, että ei pysty kävelemään enää tuon painon kanssa. Muutenkin jo niin rajoilla. Nämä kävelysauvat selvästi auttaa tässä asiassa kyllä. Että ne ottaa niinku, vähän niinku keventäisi jonkun kilon. Hetken kun kokeilee kulkea ilman tälleen, niin heti tuntuu raskaammalta. No niin, otetaan pieni väliaikakatsaus tässä. Mitähän kello on jotain 4 ja 5 välillä iltapäivällä ja on tullut tässä aika hyvän matkaa. On ollut pikkusen kuivemmat säät ilmeisesti tässä ne viime aikoina verrattuna niin kuin aiempiin käynteihin, mitä on täällä käynyt, niin pystyi pikkusen oikaisemaan tuosta märempien kohtien kautta. Ja matka on sinällään niin kuin edennyt ihan mukavasti, mutta tosiaan tota kantamista on sen verran hirveästi, että suurin piirtein 1 kilometrin välein niin kuin hyyttyy, että ei vaan enää jalka nouse ja on, tuntuu, että niin kuin koskee niin paljon kans selkään hartioihin, että pakko aina tota johonkin ottaa ja pikkusen hengähtää. Tästä on nytten mun suunniteltuun yöpaikkaan tota semmonen linnuntietä 5,5 kilometriä enää jäljellä. Että kyllä tästä ekasta päivästä ihan hyvin selvittään tähän kun lysäihin tämmösen tota kelon tota päälle lysäihin. Tähän näin ja katoin, että kun aurinko niin mukavasti tässä paistelee, niin tässä on hyvä hengähtää hetki. Niin, muutaman minuutin kerkesin hengähtää, niin tuolta kuului tota, joku ajo sieltä teeripoikuuen ylös. Ja, siellä nyt on haukku. Haukku on siellä päällä ja tuossa oli jo äsken yksi teerihaukkutilanne, mihinkä menin ja ihan tarkoituksella annoin karkon niille linnuille. Tuntuu, että tuossa niinku, että poikametto ja koppelo tälle niinku päivään, niin siinä on ihan riittävästi ihan kantamisen ja sitten niinku saaliin saannin niinku kaikin tavoin. Täytyy vähän hengähtää, tässä antaa koiran haukkua tuossa täydet kympit ja käydään vaikka sitten tsekkaamassa tilannetta.
Thank you.
Niin, hyvä paikka. Kyllä ne teret kuule veti pidemmän korren. Miten siinä sillä lailla kävi? Hyvä Jaiku. Noin. Hyvä.